pari. Nyt on kesän loppu koettanut ja ensimmäinen ulkona kuvattu suora lähetys alkaa. Suorat lähetykset siis alkavat tästä. Meidän vähän kuvataan joka puolella Suomea ulkona. Ja aloitamme niin kuin kuuluukin täältä Nikkilän kylältä eli omalta kotikylältä. Ja minä olen tässä nyt sitten ensimmäiseksi kaupassa valitsemassa tavaroita tätä ohjelmaa varten. Joten katsotaan tässä vaiheessa elektroniikkavälliltä musiikkivideo postielektroniikkaa, joka tulee tässä näin. Tiedättekö, mikä paikka on posti? Se on paikka, jossa kirjat lajitellaan. Siellä pitää myös paketit lajitella. Lehtiäkin siellä on nähty. Tähän kaikkeen menee hirveästi aikaa. Eikö olisi parempi, jos tähän kiittäisin helposta? Posti elektroniikkaa. Kirjeet, paketit, lehdetkin. Ne pitää myös jakaa. Postin työntekijät joutuvat välillä heräämään aikaisin aamulla. Kerran joku professori päätti keksiä sellaisen laitteen, joka hoitaa postin työt. Tämä laite aiheutti paljon hämmennystä sekä myös vihaisuutta, ehkä iloisuutta. Se on Sellainen laite jättää postin työntekijät työttömiksi. Mutta ei se mitään, sillä lääkäreitä aina tarvitaan. Tämä laulu oli kuitenkin tarua, mutta se on ehdotus professoreille. Posti elektroniikkaa. Tässä oli postielektroniikkaa musiikkivideo ja nyt sitten olen tänne pöytäni luokse kävellyt ja ei nyt sitten muuta kuin että aloitamme tekemään ruokaa nyt sitten. Tällä kertaa teemme leipää, vaahtoleipää. Ja otamme ensimmäiseksi lautasen, joka näyttää siis täältä näin. Ja se lautanen pistetään tänne sivupöydälle. Tällä kertaa nimittäin tämä pöytä, missä minä teen sen, näkyy tuolla vähän alempana. Joo. Ja nyt sitten otetaan täältä. Tää on tällaista kuin iso moniviljavaahto. Vaasan iso moniviljavaahto. Tämä leipä. Voitte ottaa jonkun muunkin merkistä ja muunkin laista. Ottakaa nyt tätä. Joo. Ja sitten otetaan leipä. Tietenkin. Ja se näyttää tältä. Sen leivän pitäisi näyttää tällä hetkellä tältä. Ja pistetään se tähän lautaselle. Ja sitten terveydeksi ja anteeksi. Nyt seuraavaksi otetaan sitten voipaketti, joka näyttää tällä hetkellä tältä. Ja se on letta, minilatta. Ja tähän pistetään nyt sitten ja leivälle siis voita seuraavaksi.
veitsellä, joka näyttää tältä näin. Ja nyt sitten minä poistun väkkiä kuvasta. Kyllä tästä kuule hyvää tulee. Kyllä tästä kuule. Vaan muistat poistaa sen keltainen Hyvä tulee tästä. Tästä leivästä. Hyvät katsojat, tässä tulee kyllä todella hyvä. No niin. Nyt siihen on pistetty voitakin. Ja sitten seuraavaksi me tulemme takaisin tänne kuvaan ja näytän miltä sen pitäisi näyttää. Eli voinnin jälkeen sen pitäisi sen leivän näyttää tältä näin. Ja nyt käymme sitten katsomassa vähän rakkautta ja elektroniikkaa ja sen jälkeen käyn tuolla tällä Nikkilän kylään tutustuttamassa teitä. Mutta siis nyt rakkautta ja elektroniikkaa sitten jatketaan taas. Rakkaus ja elektroniikka. Mitä yhdessä näillä kahdella asialla on? Paljonkin, sillä rakkaus käsittelee elektroniikkaa. Rakkauslauta ovat tehty studiolla, ja studiollahan on elektroniikkalaitteita. Tää on rakkautta ja elektroniikkaa, padubanabada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubanabada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubanabada. Rakkautta ja elektroniikkaa. Rakkauslaulut levytetään CD:lle, ja CD:llä kuunnellaan CD-soittimista. Eli aika paljon yhteyttä rakkaudella ja elektroniikalla on. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubanabana. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubanada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubapa. Rakkautta ja elektroniikkaa. Ja elektroniikkaa, padubadabada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubadada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubapa. Rakkautta ja elektroniikkaa. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubadabada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubadabada. Rakkautta ja elektroniikkaa. Rakkautta ja elektroniikkaa. Ja elektroniikkaa, padubadabada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubadada. Rakkautta ja elektroniikkaa, padubapa. Tässä näemme Sivojoen rannan ja vähän Sivojokiakin siellä näkyy. Nikkilän halki siis kulkee Sivonjoki myös, koska Nikkilä sijaitsee siis Sivoon. Nikkilässä on hienoa taidetta. Jäniksiä ja porkkanoita. Tässä nyt niitä jäniksiä.
Ja tämä pienois nikkilä kierros päättyykin tähän, koska muuta mielenkiintoista nikkilästä ei enää löydykään. Seuraavaksi katselemme elektroniikkavendiltä musiikkivideon rakkautta ja elektroniikkaa, ja sillä aikaa minä menen takaisin sen pöytin muun. Tässä oli hieno kierros, jonka kävin kiertämässä tuolla Nikkilän kylällä, ja nyt sitten olemme täällä pöydän luona takaisin, ja tästä oli kans rakkautta elektroniikkaa musiikkivideo, niin kuin taisi jo äsken juontaa tuolla kiertäessänikin. Ja nyt sitten niin mies se onkin, otetaan makka. Kevyt meetwurstia on tällä kertaa, eikä kohtleria. Ja se paketti näyttää tältä, ja sitten otamme sieltä palat, ja ne näyttää tältä näin. Pistämme sen tuohon leivälle näin, ja sitten otamme juustopaketin. Se on kuvussa, ja se on arkijuustoa. Ja se paketti näyttää tältä, ja se juusto itsessään sen niin kuin näyttää sitten tältä näin. Näin niin kuin ikään kuin. Ja sitten otetaan siivu, joka näyttää tältä, pistetään se tuohon leivälle. Paitsi että ennen kuin pistetään se siihen, niin näytetään miltä se leipä näyttää, siinä on makkara. Se näyttää näin. Tuottaja nauraskeli, vaikka se on monta kertaa aikaisemminkin tämän saman tuottanut. Ihan mielellänsä. Ja otetaan vielä toinenkin siivu. Näin. Ja nyt sitten pistetään tämä takaisin taas tämä juusto paikallensa. Ja nyt sitten toi on valmis, ja nyt sitten käydään vielä hakemassa vettä mukin, joka näyttää tältä näin. Päätsi, että siellä onkin jo oikeastaan minun videon aikana juomani vesi, joka on siis puolella. Mutta käydään hakemassa tästä läheisestä suihkulähdestä siihen vähän vettä lisää. Ja kokonaisuudessaan se ruoka näyttää sitten tuolta noin. No niin. Elikkä, aika hyvä. Tältä se nyt sitten näyttää, kun siinä on paljon tätä näin. Maistaa. Siitä tuli oikein hyvä. Sitten pistetään se tähän pöydälle, ja tuolla yläkulmassa näette tämän leivän kuvan ja ruoan kuvan, ja siinä näette myöskin sen, kun minä tein tätä näin. Nyt minä lähden tuonne alamäkeen piakkoon juoksettelemaan tästä näin. Nähdään.